Täällä ollaan jälleen uusien eläinkokeiden parissa. Te ehdotitte niitä viime videoon paljon. Hyvä niin, ehdottakaa lisää alle erilaisia kokeita. Ja samalla kun ootte siellä alhaalla, tykkääkää videosta, niin me tehdään näitä lisää. Mut nyt tehdään taas lisää eläinkokeita Sansalle. Vai että mikä paita mulla on päällä? Kiitos kysymästä. Sansa-paita, jota löytyy vieläkin Hellgoodsin sivuilta. Siellä on myöskin kangaskasseja vielä jonkin verran, mutta kaikkia kokoja ei löydy enää näistä paidoista. Käy tsekkaamassa silti vielä, jos semmoisen haluat. Nyt on vielä mahis, niitä ei välttämättä ole tulos enää lisää. Se on ollut hauska saada kuvia teiltä somessa, kun te olette saanut näitä paitoja ja kangaskasseja ja olette länttäillyt tarraa, mihin ikinä oottekaan, mikä siis tulee kaupan päälle. Mun lomien aikana mä kävin Särkänniemellä ja siellä oli yksi tyyppi, kenellä oli tää musta versio tästä T-paidasta. Ja jotenkin ollut hauska nähdä myöskin tolleen katukuvassa, että porukalla on tää paita ja se kangaskassi ja kaikkea. Terve, oletko valmis ensimmäiseen eläinkokeeseen? Ensimmäisen kokeen nimi on Sansa, oletko sä fiksu? No niin Sansa, saanko esitellä? Tässä on seinä. Internet, eli siis TikTok, on pullolla videoita, missä kissaa työnnetään seinää vasten ja katsotaan, että ottaako se vastaan. Jos se ottaa tassulla vastaan, se on fiksu, ja jos sen pää vaan tömähtää siihen seinään näin, niin se ei oo fiksu. Ja sitten Sansa seinä, ja sitten mennään. Mä olin ihan varma, että se ei osaa tätä. Oikeesti. Kokeillaan vielä. Heti kun se näkee, että mä oon viemässä sitä seinää vasta, mitä jos mä menen sivusuunnassa? Edelleenkin. Okei, no tässä se on niinku, se vaan ottaa osuma. Mites selkäpuoli? Osuma otetaan. Mutta tässä... Nyt sä katsot mua. Kyllä sä vaan otat vastaan. Miten sä Sansa me tälleen niinku feikataan? Tavallaan niinku... Oho, seinä! Sitä on ilmiömäinen, viisas kissa. Me ollaan tehty näitä kokeita kuitenkin jo usean... Okei. Okay. Me ollaan tehty näitä kokeita jo usean videoajan ja siis Sansa tykkää näistä päivistä selkeästi tosi paljon. Aina kun Sami tulee mun luokse, niin toi kissa on silleen, että okei, taas mennään. Ja sit se on jotenkin hirveän aktiivinen. Siitä näkyy se, että se niinku nauttii. Vaikka mä kutsukin näitä niin karmivalla nimellä kuin eläinkokeet, niin Sansa todellakin voi hyvin näiden videoiden aikana. Tai enemmän ehkä semmoista leikkimistä sille kuin mitään muuta. Ja semmoista aivonystyröiden aktivointia. Valitettavasti meidän planeetalla tehdään myöskin oikeita eläinkokeita. Eli siis esimerkiksi testaillaan ihmisille tarkoitettuja meikkejä eläimillä ja muuta hirveätä, mitä ei ehdottomasti pitäisi tehdä. Eläin on yllättäen elävä olento ja sen takia sillä ei pitäisi tehdä mitään testejä. Paitsi tällaisia testejä. Tätä seuraavaa eläinkoetta te olette toivonut pidempään kuin mitä mä oon ollut elossa. Minä olen jo 60-luvulla toivonut, että herbalisti tekisi tämän eläinkokeen. Jälleen kerran koitetaan saada mun rakas kissani oksentamaan, nimittäin luvassa on oksettava kampa. Tähän mennessä me ollaan kokeiltu karkkipapereita, me ollaan kokeiltu erilaisia hedelmiä, suolakurkkuu. Sansa ei ole kakonut eikä oksentanut yhtään mistään vielä. Me ei olla onnistuttu saamaan semmoista pientä semmoista... Tämä te olette luvannut mulle, että tää toimii. Päivää! Mitä mieltä olet tästä äänestä? Anteeksi, raapikaava ääni, totta kai. Oksettaako? Minä syö sitä! Häntä ei voisi vähempää kiinnostaa. Ei hätää, nimittäin mä en aio luovuttaa tällä. Mulla on nimittäin jotain muuta. Mä ostin pari jättikampaa. Tästä ei kampa enää suurene. Sansa, mä en löytänyt isompia kampoja. Mä en tiedä, onks koolla väliä, mutta nyt me otetaan sitä selvää. Vitsi, mikä ääni. Kokeillaan yhdellä. Tajuut sä, että nää makso 2,50 €? Kai sä tajuut, että mun armeijan ajatkin on ohi. Mä en voi käyttää tätä edes aamukampana tän jälkeen. Ei sitä kiinnosta. Siis Sansaa ei voi saada oksentamaan tällä tavalla. Mä luulen, että siihen tarvii jotain, niin kuin mitä sen pitäisi syödä tai muuta. Ja se ei ole tietenkään, mitä me halutaan tehdä, koska se olisi jotenkin haitallista sille. Mut ei millään äänillä tai tämmöisillä ole mitään vaikutusta siihen. Ei minkäänlaista. Totta kai mä oon iloinen siitä, ettei tää niinku toimi. Mutta siis, kun me saataisiin pieni yökkäysrefleksi, niin tietäis, että nää niinku toimii edes. Koska siis nyt tää näyttää sille, että me keksitään näitä päästä, vaikka näitä on ihan sairaasti netissä, kun jengi kokeilee kamman kanssa. Ja meillä on maailman isoimmat kammat täällä, eikä sekään riitä hänelle. Mennään seuraavaan. Seuraava testi.
Sansa on yllättäen aika rauhallinen kissa ja se rakastaa yli kaiken olla ihmisten seurassa. Esimerkiksi jos mä oon yläkerrassa, niin se tulee aina sinne ja jos mä oon alakerrassa, niin se haluaa olla siellä. Ja sitä kiinnostaa kauheasti, että mitä talossa tapahtuu. Luonnollisesti mä en oo koskaan nähnyt, miten Sansa toimii silloin, kun se on yksin täällä himassa. Joten kyllä, seuraavan testin nimi on Yksin kotona. Me poistutaan kohta täältä talosta, mutta te itse asiassa jäätte tänne. Nimittäin mulla on asennettu kameroita pitkin tätä kämppää ja toivottavasti me saadaan nähtyä ja kuultua, että mitä Sansa tekee silloin, kun se on yksin täällä kotona. Mun veikkaus on se, että se menee tohon pöydälle makaamaan, koska se on se asia, mitä se ei saa tehdä. Ja mä kiellän sitä koko ajan siitä. Aina kun mä näen sen siinä, mä sanon, että hei, Sansa! Ja sitten se nousee ylös ja juoksee pakoon, koska se tietää, että se ei saa olla siinä, mutta se rakastaa maata tossa. Yleensä kun mä tuun kotiin, niin Sansa menee vessaan, joten mun veikkaus on se, että se ei varmaan mene sinne, koska se käy vasta sitten vessassa, kun mä oon täällä. Että mä haistan varmasti sen niin kuin paskan. Kiitos, Sansa. Me tullaan myöskin soittamaan mun kotipuhelimeen jossain vaiheessa. Katsotaan, miten se reagoi siihen, kun yhtäkkiä puhelin alkaa pirisemään. Ei se siihen vastata pysty, mutta katsotaan silti. Tää kuulostaa yllättävän pahalle testille, mutta Sansa, sä jäät yksin tänne. Me katsotaan videopätkiä, niin Sansa makaa sohvalla, mutta tää karhu juoksee täällä. Se rupeet, että hyppää sohvalle silleen. Kuuk täällä joo. Mulla on joku 30 minuuttia aikaa pelata ennen kuin nuo idiotit tulee takaisin, niin mennään äkkiä. Kengät jalkaa ja lähdetään. Hei hei Sansa! Sinne se jäi, samaan paikkaan nököttämään. Mä en oikeesti tiedä, että mitä se niin kuin duunaa. Koska sieltä se löytyy jostain kämpästä, mutta nytkin se jäi siihen keskelle lattiaa vaan seisomaan. Et sikäli kiinnostaa nähdä, mitä se tekee. Ei mä oikein voida tehdä muuta kuin ootella tässä vaiheessa. Koska siis, niin, mä teen kuperkeikan odotellessa. Mitä ihmiset tekee ulkona? Tänään vuorossa on kivihaaste! Tarkoituksena on kiivetä tän 2-metrisen kiven päälle. Jos sä et uskalla kiivetä kiven päälle, sä häviit. Siis tää 2 metriä. Kun kuvaa täältä, niin se näyttää 2-metriselle. Mäkin oon. No sä näytät 3-metriselle. Ai että. Ai että. Mä laitan mun Tinder-profiiliin. Ensimmäinen osallistuja valmistelee jalkojaan suoritusta varten. Oikein hiki tulee. Tehtävän suoritus alkaa. 3, 2, 1, aja! Ai ai, ai ai. Perna revähti. Perna revähti! Se on todella yleistä tässä kyseisessä haasteessa. Mutta mitähän Sansa tekee? Seuraavana tarkoituksena on liftata mahdollisimman pitkälle. Liftataan! Tämmöisestä ei ollut mitään puhetta. Ihan varmasti on ollut puhetta, että tänään tehdään 24H-haaste. Liftari-haaste. Ai, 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 ai. Eikä mennyt perna. Perna, no ei, joo. Kuvataan joku toinen kerta. Me ollaan nyt semmonen puolisen tuntia pyöriskelty täällä ja kohta palataan takaisin, mutta meillä on vielä soitettu tonne mun kotipuhelimeen. Katsotaan, miten Sansa reagoi siihen. Puolisen tunti on kulunut, joten me on aika palata takaisin kämpille. Vihdoinkin. Siellä se odottaa. Morje! Miten täällä on mennyt? Oot sä ainakin liikkunut? Kyllä se vaan aina jotenkin tulee vastaan. Mut nyt se oli vastassa jo ennen kuin me niinku oltiin tässä. Eli en tiedä. Kiinnostaa nähdä, että mitä täällä on tapahtunut. Onko ovi tässä vaiheessa kiinni? Koska se on aivan paikallaan. Siinäkö sä vaan oot nököttänyt? Keskellä Mulkero! Nouseeko se parin minuutin seisoskelun jälkeen, hän lähtee liikkeelle ja hyppää pöydälle! Se on noin 20 minuuttia vaan siis maannut tuossa pöydällä. Ai nyt riitti pöydällä istuskella. Vähän venytellään siinä eteiseen päin. Se vaan tullut tuohon kameran eteen. Tuo jääty. Mä luulen, että tää friissas tää kamera, mutta se on tullut oikeesti eteiseen odottelemaan. Kyllä se vähän siitä hämmentyi. Katsekontakti kameraa. Tuijottaa meitä sieltä, että ootteko te ihan tyhmiä? Miten se tajus tulla tuohon ulkopuolelle? Mm. Koska me käveltiin tuosta ohi kyllä. Onko eläimen kuulo niin hyvä, että niin. Se kuuli, kun me puhuttiin niin kun jossain tuolla parin 10 metrin päässä? Nyt me tullaan, nyt se näkee. Se näki meidät ikkunasta ja nyt se on ovikello. Voi ei! Luvassa on viimeinen testi ja täytyy sanoa, että sä et ihan hirveästi tuu tästä varmaan pitämään, mutta
tätä on treenattu aikaisemminkin, joten ehkä tämä menee ihan hyvin. Sansa on niin kotikissa kuin vaan voi olla, mutta ihan pienestä asti sitä on kuitenkin koitettu viedä ulos. Oikeastaan kerran pari vuodessa, mutta se ihan kauheasti siitä tykkää. Ainoastaan se tykkää tulla terassille mun kanssa juomaan aamukahvia ja vähän maistelemaan nurmikkoa, mutta ei se oikein niin kuin muuten tykkää olla. Mutta sitä kiinnostaa tosi paljon ulkomaailma. Seuraavan eläinkokeen nimi on ulkoileva Sansa. Sansalla on tämmönen oma ulkoilutusremmi, mutta tätä käytetään todella todella harvoin, koska se ei oikeesti ihan kauheasti tykkää tuolla mennä. Sillä oli ennen semmoset valjaat ja niitä se vihaa yli kaiken, joten sille hommattiin tämmönen kaulapanta. Sansa on hyvin ääniherkkä eläin ja se pelkää kaikenlaista melua. Tossa on aika iso autotie vieressä ja saa nähdä, mä veikkaan, että sitä vähän jännittää. Ei pidetä Sansaa kuitenkaan liian pitkään tuolla pihalla, vaan katsotaan miten se tykkää olla ja mennään ihan sen ehdoilla. No niin Sansa. Nyt olemme saapuneet pihalle. Joo. Huomaa, että häntä on vähän pörhöllä, koska kyllä sitä jännittää, mutta tämä on ollut aina sen kanssa. Sillä on selkeästi kiinnostusta silti, koska se koko ajan tutkii asioita. Nytkin se kattelee tuolla jotain puskia ja muita. Ja kyllä se vähän kyräilee tuonne niin kuin kodin suuntaan, että hei, voitaisiko pikkuhiljaa mennä jo takaisin. Siellä lehtien alla olet. Huomatkaa muuten, että häntä ei ole enää pörhöllä. Että se alkaa niin kuin selkeästi tottumaan ajatukseen, että täällä me nyt ollaan. Niin, täällä me ollaan metsässä. Ja mennään kohta kotiin jo. Mutta pitäisikö me ruveta tekemään tällaisia ulkoilusukaa enemmän? Koska sä näytät jotenkin paljon aktiivisemmalle ja kiinnostuneemmalle kuin hetkeen. Tää on myös hyvä paikka siinä mielessä, että saa kaiken tämän karvan pois, mitä Sansassa on. Kaikki ylimääräinen karva. Vaikka Sansaa toki harjaankin, niin tänne saa tavallaan niin kuin ihan luvan kanssa heittää kaikki karvat. Pikkasen Sansa alkaa maukumaan, niin ehkä me tässä vaiheessa lähtee takaisin sisälle. Ja me olemme palanneet takaisin kotiin. Kyllä meidän pitää ruveta käyttää Sansaa enemmän ulkona. Se selkeästi nautti siellä olosta, vaikka sitä alkuun selkeästi jännitti tosi paljon. Häntä oli pörhöllä ja vähän maukuakin pääsi, mutta sitä kiinnostaa niin paljon selkeästi, että mitä tuolla on ja mitä siellä tapahtuu, niin mä luulen, että joku rauhallinen metsä voisi olla ihan hyvä Sansalle aina silloin tällä. Pääsee vähän pois tästä betonikuutiosta. Sellaiset oli meidän eläinkokeet tällä kertaa. Jos sä haluat nähdä tällaisia videoita lisää, tilaa kanava, jätä tykkäystä videolle ja kommentoi alle lisää erilaisia eläinkokeita, mitä me voitais Sansan kanssa tehdä. Paidat löytyy tosiaan Hellgoodsilta, linkki alhaalla. Sinä ja minä, me nähdään joka puolella tulevissa videoissa. Se on moro.